Morjesta. Katsotaan minkälaisia laitteita täältä palveluautosta löytyy. Esitellään ensimmäisenä tämä Pusatekin käyttölaite, ja tämä on siis meidän lipunmyyntilaite, ja täältä muodostuu meidän kassakirjanpito. Olen parhaillaan Alavudella, ja täällä on nyt sitten 2 eri hintaluokkaa käytössä. On 3 euroa, sitten vähän pidemmän matkan päästä tulevat, niin se on 5 euroa per suunta. Täältä löytyy myös sitten kaikkia muitakin komentoja, mutta niitä voidaan vaikka joskus katsoa sitten lisää, mitä tällainen laite pitää sisällään. Tämä on vähän malliltaan vanhempi, uudemmassa on sellainen digitaalinen näyttö. Seuraavaksi onkin pankkikorttikone. Tämä on helppo käyttää, nämä ei kovin vaikeita laitteita ole käyttää. Ja tämän kanssa pitää aina huomioida se, että kun sä teet tällä myynnin, niin totta kai se pitää kirjata myös tänne sitten sama summa. Tässä on sitten palveluauton pääkäyttölaite, ja tänne tulee kaikki tiedot sitten kyydeistä, viestit ja puhelut jne. Nyt mä oon sen peittänyt niin, että asiakkaiden tiedot ja reitit ei näy täällä. Ja luonnollisestihan on hyvä osata myös auton kaikki eri käyttölaitteet ja eri toiminnot. Sitten niitä löytyy tästäkin Mersusta jonkun verran, mutta ei mitään mahdottomia määriä kuitenkaan. Lisäksi tässä Mersussa on monitoimiratti, ja sen valikkojen takaa löytyy sitten kaikenlaisia eri toimintoja, öljynmäärän tarkistus, jne. Ja luonnollisesti myös Webaston käyttö. Paljon on siis kaikenlaisia laitteita, mutta kaiken oppii, ei hätää.